Moikka. Nyt mä aion esitellä sulle Studiometsän uusimman seinäkalenterin vuodelle 2019. Ootko valmis? Tosiaan neljän muodossa ensimmäistä kertaa. Tää on jo viides kalenteri ja ensimmäinen semmonen, mikä on neljän muodossa. Tämähän on samalla tavalla painettu kuin kaikki edellisetkin, eli 100% kierrätettyä paperia ja kasvipohjaiset musteet. Mulle se on tosi tärkeää, että jos mä tuotan jotain tänne ympäristöön, meidän maailmaan, että sen voi myös kierrättää mahdollisimman helposti, eikä rasita ympäristöä. Tämä on myös nidottu tämmöisillä niiteillä, mitkä menee suoraan paperin keräykseen, eli ne ei haittaa millään tavalla. Nehän poimii sitten automaattisesti kaikki niitit pois siellä, eli ne ei haittaa. Tämän voi vaan sitten suoraan heittää kierrätykseen, mikäli ei halua käyttää kuvia esimerkiksi uudelleen. Ja tosiaan valokuvat on otettu lähestulkoon kaikki Suomessa. On yksi kuva, mikä on otettu Tanskassa, mutta muuten kaikki on Suomesta. Ja tässä on myös vähän tällaisia erilaisia kuvia nyt viimevuotisiin verrattuna. Eli tässä on muutama tällainen yksityiskohtaisempi otos myös. Ja kalenteriosio edelleen, niin kuin aikaisempina vuosinakin, on tyhjä. Tarkoitan sitä, että ei ole nimipäiviä, ei ole pyhäpäiviä, ei oikeastaan mitään ylimääräistä. Itse asiassa tässä ei ole edes merkittynä viikonpäiviä, koska mä haluan tehdä tästä kalenterista mahdollisimman simppelin, minimalistisen ja esteettisesti näyttävän tai miellyttävän, silmiä hivelemän. Tää on sieltä Tanskasta otettu. Ja tosiaan kahdella kielellä on kuut tässä edessä, wall calendar englanniksi, koska mulla on yleisöä myös Suomen ulkopuolella. Yleisöä, asiakkaita. Ja tosiaan niin tässä on painettu reijät sitten tähän reunaan, että sen saa helposti kiinnitettyä seinään. Aikaisempina vuosina se on ollut 3 millin kokoinen tää reikä, ja mä oon saanut siitä vähän palautetta, että esimerkiksi nauloihin tai muihin se ei mene niin helposti, niin nyt on sitten 5 millia ja menee huomattavasti helpommin. Tällaisia valokuvia, aika rauhallisia, yksinkertaisia, ei mitään hirveitä meteliä itsestään pitäviä kuvia. Ja musta oli hauska tässä kuvassa, niin kollega huomasi heti, että täällä on lintuja. Siis itse tuijottanut tätä kuvaa niin paljon, että en edes huomannut. Selkeästi meillä on erilaiset mielenkiinnon kohteet, mutta muutama lintu löytyy tästä. Että jos hankit itsellesi tän, niin muista katsoa tarkkaan toi kuva sitten joulun. Ja täällä on sitten viimeisellä aukeamalla, tähän on listattu kaikki paikat, missä kuvat on otettu. Tässä on infoa sitten Studiometsästä ja tässä on kokoelma kaikista kalenterin kuvista. Simppeli, yksinkertainen, just sellainen mitä tarvit sun kotiin. Joten tän saat itsellesi 25 €. Postimaksu yhdelle kalenterille Suomen sisällä on 3 € ja 2 6 € ja sitten 9 € saa jo varmaan 4 kalenteria samaan siihen postimaksuhintaan. Joten, nyt ei muuta kuin ostamaan!